Ja nyt meillä on käytettävissä tämän esityksen pohjalta keskusteluun tämä loppuaika ennen lounasta. Tilaisuuden puheenjohtaja on keskustellut seuraava esityksen pitäjäksi nimetty Markku Pekurisen kanssa ehdottanut hänelle, että tämä ohjelmaan merkitty esitys voitaisiin tiivistetysti ottaa tuon puheenjohtajan loppupuheenvuoron yhteyteen, ja he ovat olemme yhteisymmärryksessä päätyneet siihen, että näin voidaan tehdä. Eli olkaa hyvä, sana on vapaa. Joo, ole hyvä. Anne Eriksson, Suomen Tukholman suurlähetystöstä, ja mä oon siellä sosiaali- ja terveydenhuollon erityisasiantuntijana. Mä voisin oikeastaan ensimmäiseksi lähteä siitä, että nämä aamupäivän alustukset kaikki on ollut erinomaisen hyviä ja mielenkiintoisia ja esittäneet asiaa meille ymmärrettävällä tavalla. Mulla on oikeastaan mieliteko tässä enemmän kuin kommentoida Pia-Marian esitystä, niin oikeastaan tuoda tähän keskusteluun se, että missä tilanteessa tällä hetkellä Ruotsissa ollaan ja mikä olisi se, mikä me voitaisiin sieltä ottaa opiksi tätä omaa järjestelmäämme kehitettäessä. Mä luulen niin, että tässä ihan alkupuheenvuorossa niin Junnila totesi jotain sinne päin, että ollaan hallintoalamaisista siirtymässä sitten aktiivisiksi kansalaisiksi. Ja se tässä valinnanvapaudessa on varmaan se ydin, että se on ajan sävel. Sinne suuntaan ollaan menossa, on etsittävä sitten vaan keinoja, miten se parhaalla mahdollisella tavalla tuodaan eteen tai viedään eteenpäin. Sitä junaa on mahdoton ehkä pysäyttää, tahdotaan tai ei. Junnila nosti myös hyvin ansiokkaasti esiin, että kun näitä järjestelmiä lähdetään kehittämään, niin on hyvä, että lähdetään korvausperusteisiin yhtenäisiin, tarvitaan laatu- ja seurantajärjestelmiä. Nythän on niin, että sitten tämä toinen Anne totesi tässä hyvin ansiokkaasti, että tässähän ei ole kysymys vain valinnanvapaudesta, vaan tässä on kysymys ihan näiden sosiaali- ja terveydenhuollon järjestelmien systeemisestä muutoksesta. Se tulee muuttamaan koko järjestelmä. Meidän oma järjestelmä on ollut hyvin ylhäältä ohjattu suunnittelujärjestelmä. Ja nyt eräällä tavalla ne asiakkaan valinnat rupeavat vaikuttamaan, miten verovaroin tuotettuja sosiaali- ja terveyspalveluja ja sitä rahoitusta ohjataan. Ja se on aika radikaali systeeminen muutos, joka mun mielestä kannattaa olla aika tietoinen siinä. Ruotsissa ollaan puhuttu juuri liittyen tähän problematiikkaan myös siitä, että mihin asetetaan niin kuin nämä sosiaali- ja terveydenhuollon eettiset valinnat, että tulisiko kuitenkin niin kuin miettiä siitä ja pohtia, että on olemassa myös asiantuntijavaltaa, joka määrittelee sitä, että miten niitä resursseja käytetään. Sitten Ruotsissa tämä prosessi on mennyt noin 25 vuotta, että ei tapahdu niin kuin kädenkäänteessä. Se on pitkäaikainen prosessi. Se on ollut Ruotsissa hyvin vahvasti poliittinen prosessi, jolloin tuulet on aina vähän vaihdellut ja kehittämistrendit on ollut vähän erilaisia riippuen siitä, että minkälaista poliittista valtaa on käytetty. Ja niin kuin Pia-Maria ansiokkaasti toi esiin, niin maakäräjät voivat olla täysin siellä voi olla täysin oma poliittinen tahto, joka voi olla toisenlainen kuin ehkä sen hetkisen hallituksen tahto. Mutta että kaikki asiat sitten saadaan kuitenkin yhteen soviteltua.
Mutta jos ajatellaan, että mitkä ovat tällä hetkellä ne kipupisteet, mitkä Ruotsissa on, kun tätä järjestelmää kehitetään, niin yksi on voiton tuottaminen. Ja siinä on sitten, se keskustelu on ehkä kaikkein eniten noussut siitä kysymyksestä, että Ruotsissa sana verosuunnittelu on kirosana. Ja yksityiset yritykset on luoneet erilaisia järjestelmiä, ei tietenkään kaikki, mutta että nämä nousee pintaan, jotka ovat tehneet niin, että on tuotettu voittoa, joka on vielä erilaisin kirjanpidollisin toimenpitein siirretty veroparatiisiin ilman, että veroa on siitä maksettu. Ja se iskee ruotsalaista aika tiukkaan, että käytetään verovaroja, tuotetaan voitto, eikä siitä voitosta makseta edes veroa. Uusi hallitus on ajatellut, että tälle asialle tehdään jotakin, mutta että hallitus on vähemmistöhallitus ja sillä on tällä hetkellä kovin vaikeaa, että se on nyt sitten nähtävissä, mitä tapahtuu. Toinen on sitten se, että nämä maksujärjestelmät, niihin Junnila tässä myös viittasi, että kun niitä on nyt sitten kaikissa maakäräjäalueissa oma, niin maksujärjestelmissä on ongelmaa, että ohjaako ne oikeanlaiseen palvelukäyttöön vai vääränlaiseen, miten saadaan sinne ne eettiset perusteet. Ja sitten toinen ongelma on se, että kun maakäräjissä on erilaiset maksujärjestelmät, yritysten mahdollisuudet mennä uusille maakäräjäalueille vaikeutuu, koska olosuhteet ovat toiset. Mä luulen, että mun alustus on nyt tässä. Kiitoksia. No niin, sitten Rosiella puheenvuoro. Ja Heikki Päivä Lääkäriliitosta. Sanoisin tämmöisen vähän anekdotaalisen jutun tähän. Mä olen Lääkäriliiton toiminnanjohtajana ollut tässä nyt 10 vuotta ja sitten olen puheenjohtajana. Ja siinä yhteydessä paljon kiertänyt Pohjoismaissa ja meillä on aktiiviset yhteydet näihin muihin järjestöihin. Ja vuonna 2012 juttelin Lääkäriliiton, siis Ruotsin Lääkäriliiton puheenjohtajan kanssa ja kysyin häneltä, että miten tämä WordWall on teillä lähtenyt käyntiin. Ja hän kertoi, kun hän oli ollut pienessä kunnassa, jossa oli ollut terveyskeskus, niin kuin kunnan terveyskeskus on. Ja oli siellä käymässä, jutteli terveyskeskuksen johtava lääkärin kanssa, joka oli 30 vuotta töissä tässä. Ja oli noin 60 mieshenkilö. Ja sanoi sitten, että kun tämä tuli tämä WordWall, niin tähän kadun toiselle puolelle tuli tämmöinen hyväksymismenettelyllä toimiva ei-kunnallinen, eli siis yksityinen terveysasema, joka rupesi myöskin antamaan palveluita. Ja kun he olivat menettäneet 30% kansalaisista sinne toiselle puolelle katua, niin hän totesi, että hän ei pysty enää maksamaan ihmisten palkkoja täällä, koska raha seurasi sitä potilasta kadun toiselle puolelle. Ja sen jälkeen hän kokosi sitten koko terveysaseman henkilöstön ja sanoi, että nyt on tilanne tukala, mitä me teemme. Ja hän sanoi, että hän kysyi sitten näiltä työntekijöiltä, että mitä potilaat meiltä haluaa. Ja sitten kun hän oli sen kysynyt, niin tämä jotenkin nappasi hänen päähänsä ja sitten sanoi juuri tälle Ruotsin lääkäriliiton puheenjohtajalle, että hän oli 30 vuotta ollut töissä siellä yli puolet ajasta johtamassa terveyskeskusta. Tämä oli ensimmäinen kerta, kun hän kysyi itseltään, mitä potilaat meiltä haluaa. Kysyessään sen hän sai monta vastausta. Sentraalisantra kertoi, että esimerkiksi kun soitetaan puhelimella, niin halutaan, että siihen tulee vastaus. Ja se henkilö, joka otti potilaita vastaan, niin halusi, että antoi aikoja, niin että olisi aikoja antaa. Ja sitten he kysyivät toinen toiselta, että mitä me voisimme tämän asian eteen tehdä. Ja sitten he tekivät. Siinä tuli tämä tekijä. Thank you.
Tämä oli vain kommentti, että tämä tästä niin kuin hyvänä esimerkkinä siihen, mille tielle Suomi ei vielä ole asettunut. Otetaan vielä sieltä yksi kommentti ja sitten annetaan Pia-Marialle mahdollisuus kommentoida. Ole hyvä. Aino-Liisa Ohka Oulusta. Sekä Englannissa että Ruotsissa on todella hyvin, tai ainakin mittavan näköiset nämä laatuseuranta, benchmarking järjestelmät, ja Suomessahan se on aika vaatimatonta. Se, mitä meillä tällä hetkellä on, on näitä hoitoonpääsytilastoja. Erikoissairaanhoidon puolella on jonkin verran muitakin laatumittareita, mutta ymmärtääkseni perusterveydenhuollon puolella tämmöiset vertailukelpoiset laatumittarit ovat hyvin vähäisiä. Kuinka kauan mahdollisesti ajattelette, että menee, että meilläkin on semmoiset laatumittarit, että potilas voi tehdä aidosti tämmöisen informed valinnan? Tuohon viimeiseen kysymykseen voisi vastata niin kuin retorisesti, että hyvä kysymys, mutta että Pia-Maria nyt yrittää vastata vähän niin kuin tarkemmin. Joo, tämä laatukysymyshän on lähellä omaa sydäntäni myöskin ollut monta vuotta. Ja mä toteaisin, että kyllä siihen pitkä aika menee ennen kuin me edes saadaan nämä pohjoismaiset naapurimme kiinni, koska he ovat näitä systemaattisia laaturekisteröintejä ja myöskin systemaattisia kansallisia kyselytutkimuksia tehneet hyvin laajassa mittakaavassa siis jo kymmeniä vuosia. Mutta joskus meidänkin on aloitettava tällaiselta yhteiseltä kansalliselta alustalta, jotta me jonnekin päästäisiin. Sitten sanoisin vielä sen, että jos nyt tämä sote-järjestämisuudistus menee siihen suuntaan kuin näyttää, eli että me saadaan suuremmat ja vahvemmat järjestäjätahot kuin ennen, niin mä odotan ja oletan, että nämä järjestäjätahot ottaa myöskin asian hanskaansa ja alkaa vaatia omilta tuottajiltaan systemaattista seurantaa ja raportointia jonkin tietyn mallin mukaan. Ehkä se on sitten joku järjestämispäätöstä vastaavan asian malli taikka muu. Mutta että Ruotsissa on sillä lailla tämä valinnanvapaus kyllä edistänyt myöskin laadun raportointia, että maakäräjätahothan saattavat tarjota järjestelmään pyrkiville tuottajille myöskin aivan tarkkaan määritellä, että miten sitä laatua on raportoitava, saattavat jopa ikään kuin antaa avaimet siihen raportointijärjestelmään, että tästä. Ja siihen on ikään kuin mentävä mukaan, muuten ei ole tulemista mukaan maakäräjien valinnanvapausjärjestelmään. Että tämä järjestäjiä tahot eivät mielestäni Suomessa myöskään ole tähän asti käyttäneet niitä mahdollisuuksia ja valtaa, joka olisi edistää tuottajien laadun seurantaa ja raportointia. Sitten annetaan Annelle vielä viimeinen puheenvuoro, ole hyvä. Kiitos. Eli sanoisin Englannista sitä, että tämä on niinku ollut pitkä polku. Että tämä ei ole ollenkaan niinku se, mitä tänä päivänä on, niin se on niinku 20 vuoden kovan työn tulos niin valvontaviranomaisilta kuin sitten niinku sieltä nettitasolta. Eli siellä on niinku alussa kiinnitettiin paljon huomiota siihen, että oli myös niinku tämmöisiä paperisia opaslehtisiä, niitä vietiin kirjastoihin ja muualle. Eli siellä on ollut tämmöinen niinku evoluutio, miten tämän päivän tilanteeseen on päästy. Mutta mä itse koin sen niinku omalla osaltani. Katsoin, kun anoppini Englannissa teki valintaa, tämmöiseen sairaalaan liittyvää valintaa, ja hän meni internettiin ja kertoi mulle puhelimessa, että sieltä katsoin, minkälaiset hoitoinfektiomäärät oli tuolla, sinne en ainakaan mene, ja kertoi mulle siitä, että tuolla ei ole parkkipaikkoja ja siellä ei ole sitä kivaa lääkäriä, ja tavallaan kertoi mulle indikaattoreiden muodossa sieltä, että miten hän sen oman päätöksensä teki, ja siinä vaiheessa itse huomasin, että nyt tämä näyttää toimivan, jos 70-vuotias pystyy näitä käyttämään. Tähän voi vielä sitten jatkaa ehkä sen verran, että vaikka nyt näiden kahden Ruotsin ja Englannin esimerkin perusteella, niin tämän tietopohjainen kehittäminen saattaa viedä vähän pidemmän aikaa, niin meidän kaikkien kannalta on lohdullista se, että suomalaiset elinaika on koko ajan pitenemään päin. Ehkä tämä selviää kyllä vielä kaikkien meidän elinaikana, mutta nyt sulatellaan tämän aamupäivän antia ja